20 euroa levystä, jonka voi saada ilmaiseksi kopioimalla. Miksi maksaisin? Siinä perussyy levymyynnin romahdukseen. Yhdysvalloissa äänitemyynti on pudonnut kolmanneksen, Suomessa vähän vähemmän, kiitos Anssi Kelan ja Yö-yhtyeen tapaisten supertähtien. Suomalaisten musiikkimaku on poikkeuksellisen suomalaista. Täällä myydyistä levyistä yli puolet on kotimaista musiikkia. Kopiointi ja piratismi ovat kuitenkin aitoja ongelmia myös meillä. Levyjen hintaa pitäisi alentaa rutkasti, jotta musiikki tekisi kansa entiseen malliin. Ale on tietenkin vaikeaa, kuinkas muuten? Tässä on kaikkien aikojen eniten myyty kotimainen levy. Jari Sillanpään vuonna 1996 ilmestynyttä albumia on myyty yli 260 000 kappaletta. Tällaisiin myyntilukuihin ei ole kuitenkaan päästy enää miesmuistiin. Kaikkien aikojen myydyimpien kotimaisten listalla on pääasiassa 80- ja 90-lukujen levytyksiä. Sillanpään jälkeen kakkosena tulee Eppu Normaali ja kolmantena Kirka. Itse asiassa vain nämä kolme kotimaista levyä ovat päässeet yli 200 000 kappaleen myynnin rajapyykin. Viime vuosien paras on ollut Anssi Kela, jonka Nummela-albumia on myyty runsaat 150 000 kappaletta. Tällaisiin lukuihin vielä 90-luvulla päästiinkin, jäävät ne nykypäivänä pelkäksi haaveuneksi. Jopa artistit itse pitävät jalat tukevasti maassa. Mä oon jotenkin unohtanut kokonaan ne lähtökohdat silleen, että okei, Nummela se myi viisinkertaista platinaa. Se jotenkin asetti riman niin järjettömän korkealle, että se ei siitä niinku kannata enää edes yrittää hypätä. Niinku fiksumpaa rakentaa niinku uusi hyppypaikka nyt siihen johonkin viereen. Ei jotenkin ole mitään järkeä lähteä peesailemaan tommosia myyntejä. Äänitteiden kokonaismyynti on pudonnut viime vuosina selvästi. Kuluva vuosi näyttää ennakolta hieman viime vuotta paremmalta, mutta parin vuoden takaiset ennätykset ovat vielä kaukana. Perussyinä myynnin laskuun ovat piratismi sekä luvaton kopiointi. Oma osuutensa on myös sillä, että levyjen parinkymmenen euron hinta on monelle ostajalle liian korkea. No kyllä, levyjen hinnat varmaankin on aika lailla. Ja taas nyt jos ruvetaan sitä sitten pyörittämään, että mistä se johtuu, niin sehän on varmaan veroteknisiä syitä ynnä muita. Se joutuu levyyhtiöt pyytämään ihan hirveitä sitten levystä, mutta kyllä kuitenkin niillä on kuitenkin kysyntää olemassa. Ääniteala perustelee levyjen korkeita hintoja korkealla arvonlisäverolla. Jos vero pudotettaisiin 22% 8, kuten levyyhtiöt ovat vaatineet, laskisivat albumien hinnat noin 3 eurolla. Samaan aikaan, kun Suomessa huudetaan verokarhun perään, on maailman suurin levyyhtiö Universal Music oma-aloitteisesti laskenut levyjen hintoja Yhdysvalloissa kolmanneksella. Albumien suositushinta on siellä nyt enää vajaat $13. Näin alas ei Suomessa päästäisi edes arvonlisäveron alennuksella ilman, että hintoja muutenkin laskettaisiin. Levyttävät laulajat ja yhtyeet eivät voi rakentaa uraansa pelkästään utopistisista myyntiluvuista haaveiluun. Eikä pidäkään, sillä artisti tienaa leivän vallan mainiosti myymällä tasaisen varmasti kultalevyjä, joihin vaaditaan 15 000 kappaleen myynti, tai platinalevyjä, joiden saamiseksi on myytävä levyä 30 000 kappaletta. Jope Ruonansuun levyt eivät ole kaikkien aikojen myyntikärjessä, mutta silti niitä on myyty yhteensä tähän mennessä jo yli 400 000 kappaletta. Eihän siihen pidä kajahtaa siihen, että tarkoitus on vain kahmia kultaa tai platinaa tai näitä tällaisia, vaan kyllähän se tarkoitus aina on kuitenkin se, mikä kuitenkin sitten loppujen lopuksi toimii tässä hommassa. Eli se, että viihdytetään kansaa levyn kautta, niin kyllä se kuitenkin se on se toimintatarkoitus. Yö-yhtyeen levyjä on myyty jo kaikkiaan yli 600 000 kappaletta. No mutta eihän meidänkään levyt on aina kauppaansa tehnyt, että 2000 ilmestyi levy Valoja, se ei ole varmaan myynyt kuin 5000. Että tämä tulee todennäköisesti myymään 20 kertaa enemmän. Että tietysti se on aina biiseistä kiinni. Erityisesti niin kuin vanhemman bändin kohdalla, niin kyllä se vaan ja ainoastaan se materiaali ja se, että kuinka se bändi on jaksanut tehdä niitä keikkoja ja kuinka hyvin, niin ratkaisee sen sitten, että millään se levy myy. Musiikkibisnes nyt on luonteeltaan semmoista, että mistä ei koskaan voi tietää yhtään mitään. Mä oon sanonut, että niin kuin musiikkibisneksen ensimmäinen sääntö kuuluu, että mikään muu ei ole varmaa kuin se, että kaikki on aina epävarmaa.
Eihän Nummelankaan pitänyt myydä 150 000. Ensimmäinen painos oli 1200, että se ehkä niinku kertoo jotain niistä odotuksista, mitä siihen silloin ladattiin. Suomalaiset pitävät erityisen paljon kotimaisesta musiikista ja olemmekin kotimaisen musiikin kärkikuluttajia koko Euroopassa. Esimerkiksi Ruotsissa vain joka kolmas myyty äänite on ruotsalainen, mutta meillä Suomessa kotimaisen musiikin osuus on myynnistä yli puolet. Hyvä kotimainen musiikki onkin ollut nostamassa muutoin alenevia myyntilukuja. Suuri kansa luottaa omiin poikiinsa ja omiin tyttöihinsä tässä asiassa, että kyllä se niin on, että vaikka kuva voisi saada helposti väärän, kun ajatellaan, media tuuppaa aika lailla ulkolaista musaa ja ehkä siinä on vähän sitä, että ei olla valmiita kunnolla maksamaan kotimaista musasta, että se johtuu median kautta niin kuin tavallaan sitten siitä. Mutta totuushan on kuitenkin se, että kyllä tuolla keikkapaikoilla sen näkee, että jonotta. Suomalainen varmaan sit suosii kumminkin suomalaista. Suomalainen ei ole vielä sillä tavalla eurooppalainen kuin esimerkiksi niin ruotsalainen on. Että he haluavat ostaa semmoista musiikkia, mitä he ymmärtävät. Ja sit varmasti Suomessa aika nuoret niin kun rupeaa ostamaan jo levyjä. Niin kun oma tyttäreni on 7 ja hänen täytyy silloin Kanan levyjä, Jonnan levyjä, Kimmelin levyjä, TikTakin levyjä, Naikkareitten levyjä. Ja todennäköisesti seuraavaksi täytyy ostaa Pikku G, ei auta mikään. Yhä nuoremmat ostaa suomalaisia levyjä. Ja sitten taas sen mä ymmärrän, että he eivät osta niinku ulkolaisia levyjä, koska he ei ymmärrä sitten senkään vertaa. Onko hänellä Yön levyä? Yö on nimittäin huono orkesteri hänen mielestään. Ja erityisesti se laulaja on tyhmä. Se lihava ja ruma.